Mun piti olla juontana, mutta alkoi jännittää hermostuttamaan, niin Hanna tulee nyt kertomaan, mikä tässä on meneillä. Joo, eli retken tarkoituksena on tutustua Pappilanniemen näihin luontopolkuihin, että yleensä kierretään vaan näitä sorajuttuja, niin nyt kierretään vähän luontopolkuja. Sitten käydään pistää vähän pari linnunpönttöä tänne. Ja muuten pidetään hauskaa, ongitaan. Ja sitten me lopuksi saadaan hernesoppaa. Se on ehkä päivän näin lyhykäisyydessään. No niin, nyt ollaan kyllä täällä Pappilanniemen laululla ja aamupalaksi on pulkka, pirkkaa ja kahvia ja sitten lähdetään kalastelemaan ja rasvapoltetaan lettupannuja, vaellellaan, eksytään, pitää hauska päivä. Kirkku jäi tämmönen hernesoppaa sinne, pojat käy hakee sen sitten. Tapa katsoa kotona kalenteristen ja tulla heittämään. Onko syönyt? Sinäkö seuraat kalakalenteria? Kyllä seuraa. Jospa se nyt tuo kirjalohikin tajuaa. Mennä vaan keskellä. Aha. Siinä on kalamiehiä. Nyt on taas hyvä ottipaikka. Tässä Tuija sinne on. Kari ja Timo laittaa tuossa uusia linnunpönttöjä tänne Pappilanniemeen, että täältä löytyy kyllä linnunpönttöjä, mutta osa on huonokuntoisia. Ja päätettiin laittaa tähän ihan kodan lähelle, eli palvelisi vähän meidän pieniä päiväkotilaisia myös, että nekin näkisi, että missä ne linnunpoikaset sitten asuu. Elikkä tänään tarjotaan retkellä hernesoppaa. Pojat syö tyytyväisenä hernekeittoa. Ei sanotusti saa. Onko Tuija hyvä? On. Onko kivaa syö muutakin kuin makkaraa? On. Keitto teki kauppansa. Todiin, säätiölle on hommattu tämmönen retkeilykäyttöön sopiva muurikka lettupannu ja rasvapoltti se äsken niin ihan sinne päin. Että katsotaan, miten pieleen tää mun homma voi mennä. Ajatus olisi, että kaikki tekis omat lähtiinsä. Kato! Mahtavaa! Se on vaikka, kun tämä ensimmäinen lätty, niin sillä tuolla pohjassa on varmaan tämmöistä mahtavaa skeidaa ihan hullun. No niin, tänään on vietetty päivä Pappilanniemessä vähän erilaisissa merkeissä kuin normaalisti. Porukka on kalastanut ja ollaan saatu ahveniakin ja särkiä. Tai Antti on saanut ison ahvenen, sanotaan näin, kun se korjaa tuolta perältä. Elikkä porukka on ollut tosi tyytyväinen tämmöiseen vähän erilaiseen retkeen.